No niin, morjesta morjesta ja tervetuloa kanavalle. Tänään ja vain tänään tällä kanavalla tehdään legendaariseksi tullut Niilo 22 juustopuuro. Tätä on monella kanavalla tehty ja tämä on saavuttanut suuren suosion tuolla YouTuben maailmassa. Niilohan käytti vikakaurahiitoleita, niin kuin minäkin käytän. Sitten Niilolla oli Oltermanin juusto, mutta mulla on Polaria tässä sattuneesta syystä. Sama kai se mitä juustoa, se nyt on merkki, vaan vähän sivuseikka. Ja Niilolla oli kukkosoosia, mutta käsittääkseni kukkosoosia ei ainakaan tuosta meidän kaupasta saanut, että en tiedä. Eikö se kielletty jossain kohtaa jonkun lisäaineen takia? Ja sitten tietysti pari kanan munaa siihen kaiken kruunaa. Kuten kuulitte, ehkä vedenkeitin siellä jo hurisi taustalla, niin ruvetaan sekoittamaan ainekset. Katsotaan mitä me saamme aikaan. No niin, morjesta morjesta, tuli tähän välille höpöttelee. Eli semmonen homma, mulle on tulossa 2000 tilaajaa täyteen tähän kanavalle, ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin käppä tilaamassa tuosta alhaalta kanava. Sehän ei maksa mitään teille, mutta meikäläistä se auttaa suuresti. Joo, ja 2000 tilaajan kohdalla tehdään spesiaali live tulossa, ja siinä kohtaa livessä tehdään arvonta. Arvonnasta tulee pikkasen lisätietoa, että miten arvonta järjestetään, tulee aiemmin, ja arvontaan osallistutaan tietyllä tavalla, josta tulee aiemmin infoa. Elikkä Facebookin haltuun, Instagram haltuun, sinne tulee tietoa, siellä varmaan käydään ne arvonnat, ja sitten livessä voittaja julkaistaan. Ja palkinnonkin mä voin tässä sanoa, että se on soosikaupan kanssa yhteistyössä, niin sieltä tulee semmoinen 7 Crazy Bastardin soosisetti palkinnoksi voittajalle. Eli kannattaa ehdottomasti olla kuulolla. Ei muuta kuin jatkan videoa. No niin, minullahan on tässä nyt niinku, kuten näette, niin lautasella jo valmiiksi toi keko. Kun Niilokin oli laittanut sen matalalle lautaselle, niin laitetaan mekin ja sitten veden keittimistä vähän kiehuvaa vettä siihen päälle. Mä nyt en tiedä, miksi Niilo teki sen tälleen. Kyllähän tää kuitenkin, kun laitetaan mikroon, niin kyllähän se vesi siellä niin kuin lämpenee. Mutta ehkä se on se idea, että tää sotketaan tässä alussa tää puuro tähän, niin kuin tehdään semmonen jäykkä puuro tästä. Tästä näin. Näin ikään. Toopekin tuli siihen katsomaan, että mikä ihme herkku täällä on tulossa. Täällä on tulossa juustopuuro. Niin, Niilo 22 juustopuuro. Toopekin tietää Niilo 22 muuten. Toope on Niilo 22 fani. Noin. Ja se siihen alkaa pikkuhiljaa imeytymään. Laitetaan pikkusen lisää tuota pikakaura hiutaletta siihen. Saadaan vähän semmoista niinku sitkoa tähän taikinaan, kato. Noin, nythän siinä olisi puuro sillä lailla. Sitten me ruvetaan laittamaan juustoa siihen. Toope, nyt sä voit mennä kyllä siitä pois. Noin. Niillä on laittu 4 siivua Oltermania, niin laitetaan mekin 4 siivua Polaria siihen. Noin. Ne sotkeskellaan tähän jotenkin tähän joukkoon. Joukkoon sillä lailla, että ne pehmenee sinne mukavasti. Noin, sinnehän ne alkaa pehmentymään, joo. Suolaa mä en nähnyt Niilon laittavan kyllä. Tiedän missä se alkuperäinen, kun mä yritin katsella sitä alkuperäistä video, mutta en missään kohtaa löytänyt sitä. Tope! Nyt! Oikeesti. Noin. Ja sittenpä meillä on sitten siinä vaiheessa, että laitetaan kananmunia. Tuohon vaan päälle rikotaan tolleen
Ai kun näyttää herkulliselta. Noin, sitten toinen siihen rinnalle, noin. Oi kun se meinaa mennä tonne sivuun. No ei se. Olkoot nyt siinä. Noin. Ja eihän siinä. Sitten laitetaan mikroon niin kauaksi, että nuo kananmunat tossa vähän niinku valmistuupi. Nää joku pari, 2,5 minuuttia, niin katsotaan sitten mitä siinä tapahtuu. Hei juustopuuro, kyllä se tästä nälkää lähtee. Kyllähän puuron kanssa täytyy vähän maitoa olla, niin kuin tämä kuuluu tuota puuroon. Olisikohan se siratsa pitänyt laittaa tuossa? Ehkä se olisi pitänyt laittaa ennen tuota kananmunaa. Pääsen siitä. No, eihän se sitä mihinkään muutu. Sen voi laittaa sitten siitä valmiiseenkin. Siellähän se maustuu. Maustuu tuota puurossa kuitenkin. Ai että. Hyvän tuoksunen tuli tuo. On toi ihan hottia toi siratsakin. Tope, nyt mä pois. Ei mulla sulle tässä mitään, ei. Tope on niin hulluna juustopuurolla. Otetaan tämmönen kevyempi sunnuntailounas nyt tähän väliin. Tuo korona. Koronan jälkeen oikein on jaksanut tehdä nyt videoita kautta. Tai niin kuin oikein mässyvideoita. Katsotaan se ensi sunnuntaille, jos saataisiin joku, taas joku oikein kunnon kisa-aika. Puolisen minuuttia niin kilahtaa kello. Sitten katsotaan mitä sieltä tulee. Jännittää vähän. Eiks ve? Eiks je? Porukalla jännitetään tässä, minkälainen keitos sieltä tulee. Nyt tuli valmiiksi tämä. Oi, täällähän on herkullisen näköinen juustopuuro. Kananmunat on vähän al dentejä tuossa. Pikkusen väriä on jo muuttunut valkoisen suuntaan ja tuoksu on semmoinen eksoottinen ja nyt laitetaan tota vähän sriracha, miten tätä sanotaan. Suomalainen kieli taipuu hyvin tähän sriracha. Sitä siihen. Noin. Ja ei kai siinä muuta kuin ruvetaan maistamaan Niilo 22 juustopuuro. Tämä on semmoista niinku aika kuivaa puuroa. No, kananmuna maistuu ja siratsa maistuu. Koostumus on aika järkyttävä. Aika lämmintä, kuumaa siis. On tässä tätä juustoakin, kun tää vähän venyy. Kuumaa. Ei tämä niinku
herkkukategoriasta ylimmäs yllä. Ehkä toi sirasta nyt ei niinku puuronkaan hirveästi. Tästä voisi rakennella semmoisen oman miksin. Mutta joo, ei tää nyt sillä niinku niin paha ole, mitä niinku jengi on antanut ymmärtää. Periaatteessa ihan siis ok. Sano kaveri, joka laittoi pienenä vispipuuron juustoa. Eli Niilo 22, jos katot, niin ei muuta kuin lisää vaan ruokavinkkejä. Niin. Kyllä täällä testataan. Joskus voitaisiin tehdä vaikka yhdessä joku kokkivideojakso. Otetaan vielä viherahon Pasikin messiä. Ai ai. Siis jollain tavalla ihan hyvää. Tähän kun vielä pekoni olisi sotkenut, niin tässä olisi yhdistynyt kaikki niin kuin terveellisen aamupalan ainekset. Eikä täältä tarvitse suolaakaan. Aina on laittanut tämän suolaa yhtään, mutta ei tää tarvi. Ehkä toi siratsa tekee sen. Ja juustossa on jonkun verran suolaa. Kananmuna on hyvä, kun se on tommonen al dente tai tommonen niin, al dente. Sitäkään ei tarvitse hirveästi pureksia, kun se lupsahtaa tuolta ruokatorveen, kulkkutorveen, sillä lailla. Kun laittaa sen vaan suuhun, niin se muljahtaa sinne. Että muuten. Kokeilkaa ihmeessä. Tää on ihan kokeilmisen arvoinen juttu. Ei tää niinku parasta herkkua, mutta ei tää Surströmmingin voi verrata. Ja ei maun takia en ota tätä maitoa, vaan ihan sen takia, kun tää on aika kuuma. Ja mä haluan tätä videon aikaan syödä kokonaan, niin tästä tulisi pitkä video, jos mä jäähyttelisin tätä vielä. Tollain se hyytelyä.
Ei mitään. Tämähän oli ihan hyvä. Kiitos Niilo 22:lle alkuperäisestä juustopuuroreseptistä. Näitähän on matkan varrella tullut variaatioita aika paljon sinne. Mutta alkuperäinen juustopuuro ilmeisesti tällä reseptillä. Niin ottakaahan kokeiluun ja tehkää vaikka videoja, miltä se maistui. Joo, tällainen tällä kertaa ja otetaan ensi sunnuntaina jotain. Meipi vähän nopeutta. Kiitos kun katsoitte ja älkää hukkuko lumimyrskyyn. Tai siis, ettehän hukkuneet lumimyrskyyn. Moi moi.